kyytiin. Prr, prr, prr. Mitä nyt tapahtuu? No niin. Nyt minä oon täällä, mene vaan. Mene. Hyvä, hienosti. Sitten älä hirveästi höpötä. En tee yhtään mitään. Sä jäit niinku uottamaan sinua, mut sit se... Niin mä jäin niin paljon taakse, niin se vähän niinku hömeltyi ja en... Tää tuli vähän niinku puolivahingossa. Joo. Niin eikö tarkoitus ollut vasta tässä koivujen Joo. Nyt mä oon sitten hiljaa. Nyt se huomasi, että sä laitot kyytiin, niin se on ihan rennon olo. Ensimmäistä kertaa oman kasvatin kyytissä. Oonhan me ohjas ajanut tätä. Tää voisi olla, jos minä lähtisin ihan yksinä ajamaan tätä lenkkiä, niin tää voisi vaikka huolestua. On niin leimautuna sinuun, että... Ohjain. Minua pelottais niin paljon. Joskus tulee Hyvin sellaisilla sievillä käskytyksillä tää tottelee. Hiekkajari. No tuota ääntähän se on siinä tarhassa. Ne vaan muuttuu niin herkemmäksi silloin kun taluttaja jää pois. Joo. Että kuuntelee minua enemmän, kuskia enemmän. Aina vaan, että milloin sitä rohkaistuu. Näin. Että milloin taluttaja rupeaa luottamaan kuskiin ja hevoseen ja hevonen rupeaa luottamaan kuskiin. Joka suuntaan. Nyt jo toki vetämään. Uskalsin sanoa. Tää hevonenhan täytyy meidän nauruista. Joo, uusi Eli tälle ei saa naurua. Niin. Se pikkasen hymyilyttää. Tämä sinun kasvattia, tämä on ihan pelkästään sinun nimissä. Mä olisin sulle puolet tästä antanut, mutta sitä oli niin höveliä. Ja onko Somakin sinun nimissä? Sekin taitaa olla kokonaan. Joo. Asuntoauto, taikka retkeilyauto. Ihan outo. Toivottavasti ei ole koiri. On niin pesty auto, kiitävä.
se ihan tuota niinku Joo. kautta, se lähti tuota lepahtamaan nyt, Joo. että mikä Ja se edellisellä lenkillä, kun on se räkättäinen tuossa, niin se Joo. sen muisti kanssa. Ei ollut nyt mitään pelottavia siellä. Tuolta läks. on kanoja pikkusempia. On sellainen silmittä nyt se kahteel tänne päin, niin tää suottaa joskus vaikka singahtoakin johonkin, mutta tää ei ole ilkikurinen, niin kuin jotkut, Joo. niin ne tekee sen, että etkö sä nyt jää sieltä pois, niin tämä ei ole, tää suottaa tehdä sitten ihan Niinku säikäyksellä. säikäyksellä, joo. Saa nähdä, tullaanko nyt reaktio tästä, nyt muuttuu tuossa erilaisiksi, kun on painava enemmän, niin renkaat pitää erilaista ihan. Siellä on joku outo koira. Ei tullut. Tässä tulee vielä hyvä ajohevonen, Aha. jos itse tilaa. On sellainen mummohevonen. Jaksatko tässä vielä mäkkeen? Tähän osasi työhevosen elkeittää väesti laijalta laijalle, kun oli ylämäkkeen. Onko vähän erinäköinen auto? Mene. No niin, mene. Se on radio auki, niin se jää sitä kuuntelemaan. Ite vasta nyt Näin. No niin, mene. tajuusko tossa niinku tähän paikka vai? Joo. Mites talliajo istuu sinä loppuun asti kyydissä? Istua siinä. Tuossa voit se vähän hättääntyä, vaikka tuo alamäki tullaan, mutta eiköhän se siitä. Hevoset oli vielä, kun mulla on se rengaslona perästä. Mä ajoin. Nämä molemmat kahtoi puonukuksessa auton tuosta. 1, 2, että hetkinen. Jotain ilmaa. Oh. Seis. No niin, sit mennään taloon. Vielä. No niin. Vielä askel. No niin. Takaisin. Nyt on hyvä. Siinä ollaan. Yeah.